täsmää yhtään. Mua ei vituta, jos se on Mikon syy tai ei. Okei? Okay? Jos me tehdään tää, tehdään se hiljaa, ja se nopeasti, miten se perjantaina. Okei, okay, se on siinä. Ymmärrätkö? Mitä? Okei, okay, tarvitaan lisää täällä. Se puhumaan aivan liian vähin miehiä. Kyllä. Joo. Niin kuin mä sanoin, mä haluan 100 000 edessä. Kaikki loput miljoona tulee myöhemmin. Kyllä. En mä usko, kuka seuraa. Mä oon aivan liian, aivan vävissä.